Ei justiinsa saanut. Menisi jo avata nämä muut. Mä voin tehdä sulle uuden nuttuna. Okei. Voi mennä vähän niinku huonoksi. Tarviks se kampaa? Ilman pohkeita ja ilman ohjia. Pitikö se Vivian mennä koko tunnin? Oi se jäi tonne tollasesti. Sulla on ihanat kiilanat. Ai, Vähän oikeesti. kiva. Tee uusi nuttura. Okei. Sulla on aivan ihanat kiilanat. Eikö missä on tossa? Se on just siinä. Mitäs? No niin. Tuli videolla. Siinä sitten. Odotas. Siirryn tähän näistä pehmusteelta pois. Mennään käyntiä eteenpäin. Siellä on Väsyy käsi tässä. sillä lailla, ettei jalat ja kädet toimi niinku. Niin, että niinku. No niin. Nyt tää on hyvä. Haluatko